Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Uusi vuosi lähestyy kovaa vauhtia ja se on monelle sellainen uuden aloittamisen aika. Silloin asetetaan uusia tavoitteita, ehkä jopa uuden vuoden lupauksia. Mutta tutkimusten mukaan yli 90% näistä uuden vuoden lupauksista epäonnistuu. Miksi se on näin? Siihen mä palaan ihan kohta, mutta sitä ennen mä kerron teille isosta projektista, mitä mä oon työstänyt viimeisen 4 kuukauden ajan ja minkä mä nyt vihdoin on saanut maaliin, nimittäin online-kurssin tekeminen tapojen muuttamisesta. Ja tämän online-kurssin nimi on Voittava rytmi. Mennään suoraan introon. Onko sulla tapa lykätä tehtäviä? Käytätkö sä liikaa aikaa somessa? Tai et saa itseäsi treenaamaan? Me eletään yhteiskunnassa, jos ylistetään pikavoittoja ja kiireisen olemista. Samaan aikaan me kuitenkin joustetaan meille tärkeimmistä asioista, hyvinvoinnista, oppimisesta ja vapaa-ajasta. Voittava rytmi on valmennus, joka auttaa sua luomaan pieniä tapoja, joiden avulla sä pääset isoihin muutoksiin. Oli kyse sitten mikä tahansa tapa, treeni, ajanhallinta, lukeminen, niin tämä kurssi auttaa sua rakentaa sen. Viimeiset 10 vuotta mä oon johdonmukaisesti luonut itselleni hyviä tapoja. Ja nyt mä oon ensimmäistä kertaa laittanut kaikki mun opit yhteen pakettiin. Mä kerron sulle, miten sä voit muokkaa sun ympäristöä, miten sä voit käyttää palkintoja hyödyksi ja luoda rutiineja, joiden avulla sä pääset pidemmälle, mitä sä olit ajatellut. Voittava rytmi auttaa sua saamaan ne hommat, mitkä sä valitset hyvällä rytmillä maaliin. Ja samaan aikaan sun jää enemmän aikaa niille elämän oikeasti tärkeimmille asioille. Niille, mitä rahalle ei saa. Perheen ja ystävien kanssa olemiseen, hauskanpitoa, leikkiä ja laiskotteluun. Tapojen muuttaminen ei välttämättä ole helppoa tai nopeeta, eikä se ole yksinkertaista, mutta se on mahdollista. Ja mun tehtävä on auttaa sua kohti tätä muutosta. Mutta ainoa henkilö, joka todella voi saada muutoksen aikaiseksi, oot sä itse. Joten lakkaa toivomasta helppoa voittoa. Tuu mukaan porukkaan, jossa me kuljetaan yhdessä kohti parempaa tulevaisuutta. Linkki kurssin sivuille löytyy alhaalta. Mä ajattelin kuitenkin nyt kertoa, että mistä tämä idea tuli ja mitä tämän kurssin tekemiseen pähkinänkuoressa oikein kuuluu. Mä oikeastaan miettinyt jo muutama vuosi sitten tällaisen oman kurssin tekemistä. Ja vihdoin viime tammikuussa mä aloin konkreettisemmin miettiä, että mitä se voisi olla. Mä laitoin teille kyselyn tubessa ja siellä isona teemana oli tapojen muuttaminen. Se on myös sellainen aihe, mikä on kiinnostanut mua tosi pitkään. Oikeastaan siitä asti, kun mulla oli ensimmäiset isot loukkaantumiset fudiksen parissa, mä aloin miettiä, että miten mä voisin kehittyä futaajana, vaikka mä en pääse fudiskentälle. Ja vastaus siihen oli hyvien tapojen luominen. Mä aloin syömään paremmin, nukkumaan paremmin, elämään kuten huippu-urheilija, vaikka mä en pystynyt pelaamaan fudista. Kesällä mä aloin lukea mun vanhoja päiväkirjoja ja aloin kirjaa ylös, milloin mä olin onnistunut tapojen luomisessa ja milloin se ei mennyt ihan niin, kuin mä olin ajatellut. Sen lisäksi mä luin kaikkia mun lempikirjoja tapojen muuttamisesta taas uudelleen ja aloin kirjoittaa niistä muistiinpanoja. Miten ne kirjan opit on näkynyt myös mun omassa elämässä ja niissä mun eksperimenteissä tapojen luomisesta. Tämän vuoden syyskuussa mä aloin tekemään yhteistyötä Ranch Markkinoinnin kanssa ja ne lupas tehdä mulle tämän verkkosivupohjan, jos mä käsikirjoittaisin ja kuvaisin kaikki videot ja työkirjan, mikä tähän kurssiin kuuluu. No, syksyllä mun isoin prokkis oli kandin kirjoittaminen. Siinä meni tosi paljon aikaa, mutta heti kun mä sain sen maaliin, niin mä oon nyt ihan melkein 24/7 kirjoittanut, kuvannut tätä kurssia. Pari viikkoa sitten mä pääsin vihdoin kuvaamaan tämän kurssin Ranchin upeelle studiolle, missä oli ihan huippukamerat, mikit ja valosetappi. Sen lisäksi esimerkiksi tänään me ollaan kuvattu tosi paljon kuvituskuvaa näille videoille, jotta ne olisi niin makeita ja hyödyllisiä kuin mahdollista. Mutta näiden videon käsikirjoittamisen, kuvaamisen ja editoinnin lisäksi on niin paljon hommia, mitä mä en ollut miettinyt, että tässä online-kurssin tekemisessä on. Mä oon kuitenkin saanut apua monelta taitavalta tyypiltä ja yhdessä me ollaan suunniteltu mulle uusi logo, otettu paljon uusia kuvia, jotka on nettisivuilla ja varsinkin tämän nettisivuin design ja tekstien kirjoittaminenkin on ollut sellainen homma, mitä mä en ajatellut, että hei, tämähän oikeasti pitää tehdä. Mutta nyt 28.12. kaikki alkaa olemaan valmiina. Mä saan vihdoin tällä videolla launchattua tämän kurssin. Tästä kurssista on nyt 2 eri pakettia, on omatoimikurssi ja superkurssi. Omatoimikurssi voi käydä milloin tahansa, se sisältää 20 videota ja työkirjan, jossa on tehtäviä, mitkä auttaa tämän tavan luomisessa. Ja superkurssi sisältää näiden lisäksi
4 live-webinaaria, jotka mä pidän, jossa me syvennytään vähän enemmän vielä tapojen muuttamiseen. Ja sen lisäksi Facebook-ryhmän, johon kaikki superkurssilaiset pääsee, ja jos pääsee itse sparrailee ja miettii ja tukee muita kavereita siinä tavan luomisessa. Tämä IHKA ensimmäinen superkurssi järjestetään nytten tammikuussa. Se alkaa 4.1. eli heti ensi viikolla ja kestää sitten koko tammikuun. Kannattaa olla sen suhteen nopeen, siellä on avajaistarjous voimassa vielä tämän vuoden loppuun asti. Siis mä oon oikeesti äärettömän innoissani, vähän väsynyt, mutta äärettömän innoissani siitä, että mä vihdoin saan tämän julkaistu. Tämä on ollut iso ponnistus, mutta musta tuntuu, että tästä on tullut yksi, ellei jopa mun paras prokkis, mitä mä oon koskaan saanut ulos. Mä sanoin alussa, että uuden vuoden lupaukset epäonnistuu yli 90% todennäköisyydellä. Mutta mistä tää johtuu? Isoin syy siihen, että meillä ihmisillä on kaikki tai ei mitään asenne. Me aletaan samaan aikaan muuttaa meidän syömistapoja, nukkumistapoja, treenaamistapoja, aletaan lukea enemmän ja yritetään vaan muuttaa kaikki meissä itsessämme samaan aikaan. Tähän mä oon syyllistynyt itse niin monta kertaa. Mä oon kirjoittanut tämmönen päiväkirjoihin varmaan 10 kertoja, että okei, tänään on se päivä, nyt se muuttuu. Mutta todellisuudessa se iso muutos tulee pienen pienistä muutoksista, joissa me pysytään pidempi aika. Mä oon ollut itse tosi kärsimätön sen suhteen, että kun mä en näe sitä muutosta saman tien, niin sit mä lopetan vaan. Tai että jos tulee yksi moka, niin sit mä lopetan. Vaikka todellisuudessa voittajien ja häviäjien ero on se, että jos tulee moka, niin sit mitä tekee seuraavana päivänä, seuraavan kerran. Ja yleisin syy siihen, miksi me mokataan näiden uuden vuoden lupausten kanssa, on just tää ehdottomuus, että me ei anneta itsellemme mahdollisuutta mokata. Ja se on iso virhe, koska me tullaan mokaamaan. Tärkeintä on vaan, mitä tekee sit sen mokan jälkeen. Tällä kurssilla mulla on 10 tieteeseen ja mun omaan kokemuksiin perustuvia esimerkkejä siitä, miten sen tavan saa sinne omaan elämään. Hei, siinä oli kaikki tällä kertaa. Nyt, jos sä vuoden päästä haluat olla jossain eri pisteessä kuin missä sä oot nyt, niin mä suosittelen, me katsoa Voittava rytmi -kurssi ja ilmoittaudu mukaan. Mä luulen, että tossa tulee ihan tosi tosi hyvä setti. Mutta kaikille todella hyvää uutta vuotta ja me nähdään taas ensi vuonna uusien videoiden parissa. Moi!